Miten niin vähän etelään? No Helsingistä noin 80 kilometriä etelään on Tallinna. Mä menin laivalla ja koska mä olen niin loistava puhuja, niin mä tarjouduin vapaaehtoisesti pitämään tervetuloa puheen kaikille matkustajille siellä tervetuliaistilaisuudessa. Ja lopuksi toivotan teille oikein mukavaa merimatkaa. Oho, no, mulla jää enemmän kakkuu, vaikka en mä silti ymmärrä, minkä takia ne kaikki on häipynyt. No, ihan kiva, ei se mitään. Kohtahan tässä ollaan jo Tallinnassa. Ihan kohta laiva saapuu Tallinnan satamaan A-terminaaliin. Nyt mä oon menossa sitten sen jälkeen bussiin ja mä menen Metropol-hotelliin, josta mä oon varannut huoneen, jossa on sauna. Tai ei se sauna siellä huoneessa tietenkään ole, mutta se on saunallinen huone. Mä voisin vähän näyttää teille nyt, miltä siellä näyttää. No niin, huone 221. Mennään sisälle. Ja Metropol Hotelli. Jaha. Sänkytila, puhelin on täällä. Jääkaappi. Se pitää laittaa itse päälle. Täällä on pöytää ja nojatuolia. Televisio. Ja sängyt on isot ja sopivan pehmeät, niissä on hyvä nukkua, tiedän entuudestaan. Sitten on saunan ovi. Jaha, täällä on laudeliinatkin on valmiina, et sen kun saunomaan vaan. Ja suihkunurkkaus on tuolla. Ja matkatavaratkin on siinä jo valmiina. Et kyllä tässä sit vaan kelpaa olla. Mä voin kertoa joskus toisen kerran matkan kaikista eri kommelluksista. Mut lähtisit säkin joskus laivamatkalle.